Joo, eli hyvää iltapäivää kaikille. Minun puolestani olen Ville Muinen ja Nintsatin toimitusjohtaja. Ja Nintsat on käytössä virtuussa chattialustana ja myös videotoimintojen osalta. Ja tässä esityksessä vähän kerron Nintsatin palvelusta, tuotteesta ja sitten tietoturvasta. Eli me ollaan suomalainen yhtiö. Meillä on toimintaa, meillä löytyy Helsingissä on päämaja, Kampissa autotalossa ja sitten meillä löytyy lisäksi tiimiä Lappeenrannasta ja sitten Kaarinasta. Ja tehdään asiakkaan ilmeelle asiakkaalle räätälöityä chat, video ja bot tyyppistä viestintää. Ja terveydenhuolto on meidän suurin asiakasryhmä. Et esimerkiksi terveystalo, niin siellä kaikki heidän asiointi kulkee Nintsatin kautta. Eli jos menette siellä oma terveyspalvelussa lääkäriin, niin sitten se siellä taustalla jyllää Nintsatin koneisto. Ja noin 3000 lääkäriä on heillä ja siellä käyttämässä Nintsatia muun muassa. Sitten löytyy Hussin kanssa tehdään muun muassa, löytyy aina kevytbotti terveyskylässä, niin että lastentaloon, niin siellä on Nintsatin oirekartoitin kevytbotti, joka ohjaa sitten hoitajalle ja videoasiointiin tai sitten on esimerkiksi sisäisen konsultaation, että ne päivystävän neurologin palvelut, jos löytyy esimerkiksi, tulee aivohalvauspotilasepäily johonkin sairaalaan, niin siellä pystyy sisäisen konsultaatiopyynnön tekemään ja sitten se tulee ja soi päivystävän neurologin taskussa ja hän voi sitä napata videopuhelun ja sitten siirtää sen tarvittaessa työpisteelle. No, sitten muita löytyy työterveysyhtiöitä, Oralia, Aava, Pikkujättilasten, Klinikka Luotsi, työterveys. Sitten on kaupunkeja, Rovaniemi, Tornio, Oulu. Esimerkiksi tämä Poske, me ollaan se Sesamin kautta tehty niin, että se ammattilaisen järjestelmästä on helppo yhdellä napilla kirjautua sitten Nintsattiin. Toinen iso alue tämän terveydenhuollon lisäksi on sosiaalipalvelut ja sitten sen lisäksi vielä järjestökentässä on paljon erilaisia mielenterveyspalveluita ja auttamispalveluita erilaisille vertaistukiryhmille, että useampi kymmenen järjestöä käyttää sitten tämän tyyppiseen sekä anonyymiin että päivystykselliseen että ajanvaraukselliseen asiointiin sitten joko sitten tai niin kuin anonyyminä tai tunnistettuna. Meillä lisäksi löytyy tämän terveydenhuollon lisäksi muutama muukin organisaatio, että esimerkiksi Hollannissa on Hollannin poliisi meidän asiakkaana ja sitten on yliopisto ja Saksassa on pari apteekkia ja sitten on Englannissa on muun muassa Heriot-Watt University, mikä on aika iso. Ja sitten on muutama viranomainen tai tämmöinen virasto eli Finvera, HSY:tä, HSL, jotka sitten kanssa tarjoaa palveluita Nintsatin koneen päällä. Ja me tehdään tosiaan tätä tuotetta pelkästään, eli meitä kiinnostaa, että tämä toimii ja tekee sen jutun, että tehdään teille ja teidän takia. Ja sillä tavalla ollaan myöskin läsnä, siellä on niin sanottu tukikanava, jonka kautta sitten, jos tulee kysymyksiä, niin me päivystetään ja ollaan siellä sitten auttamassa mahdollisesti tuotteen liittyviin kysymyksiin. Ja toimitaan tulorahoitteisesti sillä tavalla, että niin kuin tarkoittaa sitä, että tuotteen pitää olla semmoinen, että asiakas haluaa maksaa lasku. Ja sitä, eli sen pitää toimia. Ja tämä on tietyllä tavalla meille ollut hyvä ohjenuora kasvuun ja toimintaan. Kaiken kaikkiaan meillä on sellainen 5000 terveydenhuollon ammattilaista, mielenterveyden kriisikäyttäjää, auttajaa Nintsatin piirissä ja noin yli miljoona asiointia on tehty meidän koneen kautta jo, eli kohtalaisen paljon asiointitapahtumia ja tästä meillä on sitten kokemusta. Yksi, mikä on tosi iso osa tätä niin kuin chat- ja videotoimintaa on sitten se data, eli käytännössä kun saadaan kiinni se ikään kuin ne normaalit tapaamiset, mitä tapahtuu aika niin kuin normaalisti tuolla huoneessa, niin sitten kun se tehdäänkin digitaalisesti, niin siitä syntyy se data, että voidaan alkaa saamaan selville, että mihinkä kuluu aikaa, mikä toimii, mikä johtaa tyytyväisyyden ja sitten sen kautta syntyy tämän tiedolla johtaminen, että pystytään sitten niin kuin kehittämään toimintaa sitten sen niin kuin todellisten niin kuin reaaliaikaisten kokemusten kautta, eli tulee sitten syntyy myös ketteryyttä, eli tällaisia muutoksia ja mahdollisuuksia siitä tulee. Meillä on tapahtunut tässä koronan takana aiheuttamana tämmöinen, voisi sanoa, niin kuin kysyntäräjähdys, eli se, mitä tässä on niin kuin
tapahtunut on, että tosi moni tänne lähivastaanotto esimerkiksi niin tarvittiin muuttaa digivastaanotoksi, että on kymmenkertaistunut volyymeja tehty hyvin nopealla aikavälillä. Esimerkiksi Oulun kaupungille tehtiin koronabotti neuvontaan niin 2 päivässä ihan alusta loppuun koko projekti. Ja tämä jatkuu tämä edelleen, että meillä nyt syksyllä on aivan todella kiirettä ja ollaan paljon palkattu, tai ollaan palkattu ihmisiä sekä keväällä että nyt tälläkin hetkellä palkataan, eli on tämän tyyppinen vähän ehkä outo tilanne tällä lailla koronan keskellä. Tuotteita, mitä tässä on käytössä niin, ja mitä on teilläkin puhetta, niin tässä on tämä sisäisen toiminnan hälysovellus, eli käytännössä siellä eri ammattilaisryhmiä tai asiantuntijoita, niin sulla on yksi nappi, se kännykkäsovelluksessa, onko päällä tai pois. Jos se on päällä, niin sitten sen jälkeen, kun tarvitaan apua tai tarvitaan sinut konsultaatiota, nyt alkaa hälysoimaan, eli puhelin ulvoo, ja siitä voi vihreällä napilla sen poimia, ja sitten aukeakin videochatti. Ja sinne tulee kaikki taustatiedot, eli mikä oli taustalla. Tämä tuo sitten, niin kuin voi jakaa vaikka fyssarin tai erikoislääkärin tai jonkun muun asiantuntijatulkin sitten tarvittaessa usein toimipisteen kesken, tuo kustannussäästöjä siis. Yleisin tuote on tämä chat- ja videoasiointi, jossa on sitten ruudunjaot ja sitten liitetiedostot ja kaikki muu, mitä sitten tarvitaan toimintaa. Ja tähän tulee nyt seuraavana ryhmävideo nyt tämän syksyn aikana, että pystyy myös pitämään sitten ryhmätapaamisia. Sitten tämä meidän botti, jossa tämä botissa on niin kuin se juju, että se niin kuin, ei ole semmoinen botti, mitä on usein näette verkkosivuilla, että siinä aletaan kirjoittaa sille botille, se botti sanoo, että en ymmärrä, että kirjoita yksi lause kerrallaan ja olen vasta uusi tyyppi ja en ihan vielä hallitse, vaan tässä pääsee heti asiaan, eli tässä valitaan nappulasta, että mikä on ongelma ja sitten siitä saa siihen neuvon, eli tämän juju on säästää aikaa sekä asiakkaalta että ammattilaiset, eli se voi tehdä palveluohjauksen, ohjata sinne tähän vaikkapa asiakaspalveluun, että jos on hoitajasta kysymys, että se säästyy hoitajan aika ja voi tehdä esikysymykset valmiiksi, että sitten on suoraan pystyy sitten toimimaan, eli sillä tavoin suunniteltu. Ja näitä on usein ketjutettu, että ensin tämä bottiasia tekee taustaselvitykset ja sitten tehdään joko chatti- tai videoasiointi oikealle henkilölle tarpeen mukaan. Sitten löytyy vielä tämmöinen kännykkä, jos on oma sovellus, niin pystyy muuttamaan sinne omaan kännykkäsovellukseen, sitten lisäämään sinne video- ja chat-asioinnin, niin kuin vaikka terveystalo on lisännyt heidän terveystalosovellukseen. Ja sitten on vielä ryhmä-chatit, mitä käytetään paljon tämmöisessä vertaistukikeskusteluissa. Ja näitä kaikkia voi tehdä tosiaan anonyyminä, päivystyksellisenä, ajanvarauksellisena tai sitten tunnistettuna vahvalla sähköisellä tunnistuksella. Siinä oli tämmöinen, voisi sanoa, niin kuin 5 minuutin crash course, nintsattiin. Seuraavaksi on sitten tietoturvaosuus, eli tietoturvasta, niin tämä kokonaisuus vaikuttaa sen, eli asioita, mihin liittyy, on se, että missä maassa ollaan, ja minkälaiset on sitten lisenssiehdot, tarvitseeko esimerkiksi loppukäyttäjän klikata jotain amerikkalaisia lisenssiehtoja jossain läpi, että pääsee asioimaan, missä tiedot sijaitsee. Nintsat sijaitsee EU:ssa, ollaan Frankfurtissa, Saksassa pidetään meidän Amazonin pilvessä meidän järjestelmä, ja se on terveydenhuoltoon oikein sopiva paikka. Ja sitten toinen kysymys on se, että miten sitä tietoa käsitellään missäkin vaiheessa, eli tehdään aina sitten asiakkaalle räätälöity tämmöinen datan käsittelysopimus, että me ollaan, asiakas omistaa tiedon ja koko sen päättää, kuinka pitkäksi aikaa se tallennetaan, miten toimitaan eri tilanteissa, ja sitten me vaan tehdään sitten sen mukaan, mitä on sovittu. Se, mikä on olennaista kanssa miettiä, on se, että jos on tämmöinen yhteistyötahoja, esimerkiksi on kunta yksityinen sektorin välillä tai monta kuntaa tai joku tulee, jos tulee vaikka joku ulkoinen botti, joku botti aivan juttelemaan sen, niin missä se botti ajattelee, niin se voi ajatella vaikka Amerikassa. Ja sitten tai minkälaisia on vaikka jos on Huaweiin puhelin tai jotain ekosysteemeitä, niin mitä ne asioita ne vaikuttaa tähän kokonaisuuteen, että se on niin hyvä kuin se heikoin lenkki siinä ketjussa, niin se on sen niin kuin tietoturvan taso. Eli toinen, mikä on asia, on tämä niin kuin teknologian aiheuttama jatkuva muutos, eli mikään ei, että melkein viikoittain tulee tietoturvareikiä ja muutoksia, eli siinä, mikä on sen organisaation sit kyky
näihin muutoksiin, että jos pitää palomuuri päivittää, niin kuinka kauan se sitten on päivitetty sieltä, jos jotain kun käynnistää, niin milloin ne on tehty ja miten. Ja, tai että esimerkiksi miten asiakkaalla ja ammattilaisella, miten selain päivittyy, että niissäkin tulee koko ajan reikiä. Ja tiedon osalta niin sitten tähän vaikuttaa se, että miten se on, niin kuinka kauan se on ja miten sitä valvotaan, niin miten se suhtautuu näihin auditointeihin. Eli tämä niin kuin, miten voidaan rajata semmoista ikään kuin vektoria, missä se on tarjolla se tieto, niin se kannattaa minimoida. Sitten on vielä oikeastaan ehkä tärkein on tämä niin kuin sovelluskehityksen kulttuuri, eli kun itse tehdään, niin kuin me tehdään niin sitten itse tätä tuotetta, niin silloin meillä se tietoturva ja turvalliset käytännöt on joka päivä siinä tekemisessä mukana, ja sitten kun tarvii muutoksia, niin se on niin kuin huomioitu, että sitten jos esimerkiksi alihankitaan ja ostetaan jostain vaikka sovelluskehitystä jostain toisesta maasta tai joltain toisesta niin kuin tiimiltä, niin miten sitten tämmöiset tietoturva-asiat niissä asioissa huomioidaan, niin se ei välttämättä yhtä ketterää, tai se voi sitten vaikka maksaa rahaa, kun niitä korjaillaan, niin ne on, siitä voi tulla haasteita. Ja sitten on vielä tämä nimenomaan nämä yksilölliset kysymykset, että onko kunnolla vaikka anonyymi, niin onko siellä IP-osoite vai ei, miten ne käsitellään. Et siinä on niin paljon tasoja, jotka tulee huomioida. Meidän osalta siis ollaan suomalainen yhtiö ja itse omistetaan itsemme ja itse kehitetty teknologia, jolla on täysin tällä tavalla ikään kuin Suomen lakien turvassa. Ja sitten tiedot meillä on tosiaan EU-alueella. Saksa on tässä erittäin hyvä sen jälkeen, kun Angela Merkelin puhelinta oli salakuunneltu, niin se on tiukentunut vielä erityisesti EU:n sisällä linja. Ja keskustelutiedot voi myös tallentaa omaa järjestelmää, esimerkiksi sairaalan kellari, jos näin halutaan, sen sijaan, että ne on tallennettu sitten EU:seen. Yksi, mikä on tosi mielenkiintoinen kysymys, on se, että kun tietoa tallennetaan, niin missä ne backupit on ja miten ne on tallennettu ja millä tavoin, että voiko sieltä päästä käsiksi tietoon. Meillä on tiedot on salattu sillä tavalla myös backupit, että niitä ei pysty yksisuuntaisesti tai sillä tavalla, että ne on turvallisesti salattu. Sitten kysymys, että kuinka kauan tieto säilyy ja miten se varsinainen verkkoyhteys on salattu. Meidän videoyhteyksiä ei tallenneta, eli ne on niin kuin end-to-end, eli tämä tapauksessa tarkoittaa sitä, että se on suoraan päätelaitteelta päätelaitteelle ilman, että se kiertää Insatin palvelimien kautta, niin tämä taas tuo yhden tason lisään siihen turvaan. Ja jos tehdään vahva sähköisen asiakkaan tunnistaminen, niin siinä on tällainen vahvalla salauksella oleva kertakäyttöinen allekirjoitus, joka sitten on salattu siellä tämän, esimerkiksi Sesamin toimesta, ja sitten se puretaan vain ammattilaiselle. Ja sitten miten keskustelutiedot käytetään, niin nehän Oulun omahoitoon tallentuu esimerkiksi keskustelutietoja. Sesamin kautta on yksi tapa tallentaa, niin sinne poistaa Ninsatista, tai sitten jos niitä ei tarvitse tallentaa, niin ne voidaan poistaa suoraan. Auditoinnit on sellainen kysymys, että meidät on auditoitu. Terveystalo on teettänyt meidän rajapinnasta auditin, ja sitten esimerkiksi henkilöstö, tietokanta ylläpitäjät on turvallisuus selvitetty. Eli tämän tyyppisiä toimia voidaan tehdä. Ja sitten on vielä tässä sitten ikään kuin käytössä, niin on pari asiaa, on toi two-factor-autentikaatio, mikä tarkoittaa sitä, että esimerkiksi fyysisellä avaimella, avainnipussa olevalla avaimella, mikä ei ole internetiin kiinni, niin sillä varmennetaan se kirjautuminen, mikä on tosi vahva tapa suojata, jos on erittäin luottamuksellista tietoa, tai sitten kuten esimerkiksi on käytössä Sesamin kanssa, niin on tämmöinen yhdellä napilla tehdään niin kuin Sesamin järjestelmästä kirjautuminen single sign-on, niin se on erittäin niin kuin helppo ylläpitää ja erittäin turvallinen tapa sitten hallita tuota tietoa. Viimeiseksi mulla on vinkki, suositus teille, eli tietoturvasta, niin ystäväni Tomi Tuominen ja Mikko Hyppönen F-Securelta niin pitävät tällaista podcastia, jossa he kertoo kansantajulla tajuisesti ajankohtaisista tietoturva-asioista. Ja nyt siellä oli kesäkuussa esimerkiksi prikaatin kenraali Mikko Heiskasen haastattelu, hän vastaa Suomen kyberturvallisuudesta. Niin erittäin mielenkiintoista juttua, niin suosittelen. Nämä on niin kuin melko lyhyitä kuunteluhetkiä, mutta todella sivistävää ja
mukavaa kuunneltavaa, eli suosittelen tätä, että pysyy ajan tasalla tietoturvan kiemuroissa. Ja siinäpä oli minun esitys. Kiitän ajastanne.